Savun hälvettyä tarkistetaan kytken. Sattuko? Tämäpä yllätys. Millä maalataan vanteet? No Raptorillahan tietysti. Sekosin ajattelin, tässä kun rupeaa maalaan näitä, niin perkele vedetään nyt sitten. Siinä olisi kaksi mustaa taas. Vedetään vanteetkin sieltä. Kabiiniin taas vähän paikkamaalauksia. Mä oon niin pölyssä. Tää taas vähän suojaa tavaroita. Katsotaan mitä tulee. Kello on 5.09. Me ruvetaan maalaan. Tulla kesä. Tämmösiä. Irkat soittaa. Tulla kesä. Joo, ruvetaan hommi. Akaukko nukkuu vaan. Ihme puhelin. Kaikki temppuilee näkyy. Nyt on pahvit maalissa. Oho. Vanteita ei pystynyt maalaa, kun oli niin kosteet. Tää ostaa lisää maalia ensi viikolla. Se siitä jo. Nyt on kabiini taas uudelleen maalattu. Niin vitu hyvä kärry, että huh. Pitkästä aikaa kunnon pölly. Sitä putsaa toi pysty ja sitten pääsee nukkuun. Kauhea käry tuolla. No, hyvää raptorimainontaa. Keuhkot tänne paskaa. Ei se mitään. Tänään on vähän tämmöstä kasailuhommaa. Mukava hommaa. Parsimishommi. Juu. Täällä on jo imuroitu tää sisusta ja nyt kasaillaan sitä. Tää raptoroitu taas. Joo, ja täällä on nää. Tänään kun vähän kovettuu toi raptorin. Niin tuota. Sitten laitetaan pahvit kiinni. Tunturiin! Joo, veskuloirin tahdin. Näyttää, kun siinä ei olisi lasi ollenkaan. Ratti on paikallaan ja mittarista on paikallaan. Sitten on toi helvetin johtovyyhti selvitettävänä. Ja aurinkolipat täytyisi laittaa tonne. Tämmöstä mukavaa hommaa. Meesin laittaa vähän järeemmällä ruuvilla. Tuleekohan katosta läpi? No miksei? Niin. Tosta se pitäis mennä. Tuleekohan se katosta läpi? Ei näy. Vittu mitä ruukaa sinä on tullut. Tukkaa neekerit. Tuleeko läpi? Ei tuu. Joo. No, ei näy mitään. Joo.
eikä vissiin tunnu. Sit kun ois tullu läpi, niin... Tässä hellasärrystä keskusteltiin just. Kuunnelkaa. Joo. Täällä vaihdetaan liittimiä uusia tai parempia. Vittu seinä pitää, hyppäkää lemu. Siinä kärpäsieli ihan kerran paljon. Paljon tota autoa. Ai niin, lämmitetään, haisee vielä enemmän. Voi helvetti. No, se on ollut tommoa neron leimunut siinä. No. Eiks noin ollut merkattu noin? Siellä mitään on merkattu. Olin, ainakin siellä näkyy jotain D-tä ja... Kyllä mä yritin. Juu. Nyt tarvii molemmat kädet, niin täytyy lopettaa kuvaamaan. Savun helvetty ja tarkistetaan kytken. Sattuko? Mikä laittaa tohon lumihankeeseen, niin... Terve vaan täällä oikosulkuasentajat. Vauhissa siinä on vähän, tuli sähköä läpi sormesta. Sanotaanko, että rupes vähän jännittää itteeksi. Juu. Hirveä savu tuli vaan täältä. Juu. Siis semmoista... Kärpäs siihen, niin pallikin kaatui. Juu, semmoista keltaisen harmaata savua tuli ja tässä näkyy siis. Virta tuntuu ihan jalassa asti siellä. Suoraan vaan saatana lumihankeen hyppää. Juu. Lähdetään käymään tuolla kohta päivystyksessä katsoa, ettei siellä ole sydämelle käynyt mitään. Täällä niinku näkyy vähän vielä savu leijailee. Täällä on ihan valmiin näköistä. Ei ole ikinä käynyt tällä. Ei on, ei ole, ei ole kyllä. Jos tän tuoksun sais videolle, niin... Niin, pääsis samaistumaan. Kyllä varmaan joku tietää. Siellä on varmaan relealus, niin... Diskantteja oltiin kytkemässä. Joo. Nyt sinne tuli kysymysmerkki tilalle. Joo. Oho. Olihan episodi. Hirveä savu vaan. Sitä äkki yrittää ottaa piuhoa pois, mutta se saa henkeä. Joo. Joo, ja näkyy, että on siellä jonkun verran voimaa, kun palan noin kuumentu. Jos tuntuu. Aina kun ei ole voimaa sillä sormella. Joo, lähdetään käymään. Joo. Voit ottaa katsottu kiinni. Joo. Ei. Joo. Sit mennä. Täällä näkyy tutun näköinen kyltti. Miten meni noin niin kuin omasta mielestä? Ja mitä tässä nyt oikein sanois? Mitäs ollaan avoinna ollut? Juu, en mä nyt kehtaa kuvaa. Niin, kato, me ollaan vielä ihmisten aikaa täällä.
Terve vaan. Terve vaan. Vihdoin pääsen tuota perkele pannulämpössä. Pannu oli lämmin, kun se siellä, venaamista. Siellä makas sängyllä. Juu, monta tuntia. Täällä ollaan. Katos mitä täällä lukee. Noita ei näytä. Joo. Lähetteellä Riihimäen sairaalasta sähköiskun vuoksi. Perusterve 24-vuotias. Ei lääkkeitä, eikö? Ollut auton rakennushommissa 7-12 voltin akkua rinnan kytkettynä. Oli kyllä sarja. Tästä saanut sähköiskun siten, että oikea keskisormen kautta vasempaan jalkaan sähköistunut. Hetkellinen sekavuustila, ei kuitenkaan tajunnan menetystä. Hakeutunut tutkimuksiin Riihimään. Primaatista EKG-poikia ei ole. Yhteys avattu. Staattus, asiallinen, orientti, kivuton mies. Ja vieläpä härski. Suunnitelma. Virtaa kulkenut. 12 milliampereja virtaa kulkenut oikeasta kädestä vasempaan jalkaan. Suhteellisen pieni määrä, eli pitää hankkia lisää akkuja. Joo. Se EKG-alue ylänä on TNT, niin ja mutan kuitenkin normaali. Tällä ei rytmihäiriö tuntemuksia tai rintakipua tiedettävästi. No, seurataan vielä tarpeettoman kauan. Mikäli telemetria ei poikkeavaa ilmaannu, voi aamuksi kotiutua. Nyt reilusti voi yön aikana juoda asennuskarjalaa. Kun siinä lukisi Karjalaa. Kotiutumisen jälkeen ottaa tarvittaessa uudelleen yhteyttä, jos oireet muuten ei sovittua kontrolleja. Diagnoosi, sähkövirran vaikutukset. Diagnoosi, T75.4. Sähkövirran vaikutukset. Juu, siinä näkyy. No niin, päätetään tämä surkuhupainen jakso siihen, että joku osti lappari, ei vaan. Pahvit on paikoilla. On pahvit paikoilla. Jumalaut. On sulla muodot pöydä. Venuksen daadirlandirlanda. Oli pienen päihittää, kun vittu oli ihan poikki sanoa, kun pääsit töistä. Joo, no kun me soitin sulle, niin äijä herätti. Juu. Oli ihan hyvä soitin. Siinä no. Tuli se perusvastaus. Demonstroipas nyt Henkka sinne, kun laitat ovi auki ja ovi kiinni, että se menee. Että se ei ole niinku mikään kusetus. Ovi auki. Ovi kiinni. Joo. Ja aukeekin vielä nappia painamaan. Niin, kato, mä jätin nyt tän lapun tähän valmiiksi. Tai sairaalalappu, jos tänäänkin pääsis Hämeenlinnaan. Olisiko se vähän nuorempaa hoitaja tällä kertaa? Hirvetä sotanorsu oli viime yönä. ei välttämättä, jos me katsotaan, että sinne hoitsut kattoo sen videon. No, siinähän kattoo. Ei muuta. Jatketaan harjoituksia.